tää vaan niinku supistuu just samalla tavalla, miten esimerkiksi kehorakennuskisossa takaposeerauksessa mä jätän ton oikean jalan tuonne taakkeen ja jännitän tuota pakaraa. Mä tunnen jokaisen säikeen siellä pakarassa. Eli mä vähän niinku stimuloidaan tällä hetkellä sitä takaposeerausasentoa, mistä me yleensä katsotaan myös kehorakentajilla se kehon kireys, hän halutaan nähdä persessä ne vitun säikeen, niin aah! Vittu, polttaa niin paljon. Tää tekee just sitä, mitä kaikki haluaa nähdä. Säikeistä persettä. Okei. Au! Haa! Polttaa! Ai vittu! No niin, hei! We're back! Olemme selkä. Ja kuten kuulette, niin ulkona sataa ja todella kovaa. Tänään on sellainen tilanne, että mä oon tosi väsynyt. Elikkä mä oon nukkunut hyvin, mutta siis mun keho on ehkä enemmänkin siis väsynyt. Mä oon treenannut nyt 8 viikkoa tosi kovaa, ilman mitään kevennyksiä näin. Ja se alkoi tuntumaan. Se alkoi siinä 5. viikon kohdalla tuntumaan, niin kuin, että keskivartalo alkoi olla vähän väsynyt ja näin. Ja siitä on vielä painettu 3 viikkoa kovaa. Ja viime treeni oli selkäreeni. Ja mulla on ollut yleensä treenipäivät sillä, että mä treenään 2 kertaa. Mulla on 4 treenipäivää. Maanantaina selkä aamulla ylhäältä illalla. Soutu. Keskiviikkona jalkareenit, oho, ukkonenkin paukkuu, ja taka-akseli, pakaratreeni, ja illalla sitten etureisi lähentäjätreeni. Wow, dude! Sitten torstai lepo, perjantaina rintatreeni aamulla ja illalla sitten on semmoinen paikkatreeni, missä on vähän pakaraa, vähän alaselkää, vähän latsia. Semmosia niinku täyttökohtia, mitä tarvii tehdä noita kehonrakennuskisoja varten, niinku täydentää sitä fysiikkaa, vaan semmosia lisäjuttuja. Ja ne on useasti jopa jäänyt mulle tekemättä, koska mä en ole vaan palautunut siitäkään. Ja sit mulla olisi niinku lauantaina olkapäät ja illasta kädet. Suuntaan lepo. Lepopäivinä kardio 40 minuuttia. Patsoja ja pohkeita. Ja tänään on nyt semmoinen, että mä reenaan vaan yhden reenin. Eli mun täytyy yhdistää takareidet, pakaraa, meturit. Mä oon siis oikeastaan aina tehnyt jalat vaan yhdellä reenillä. Et mä en ole harvemmin mä oon jakanut niitä. Mä oon tykännyt jakaa nyt tälleen, ja varsinkin kun jaetaan yhteen päivään. Niin sä pystyt vielä tehdä moninivelliikkeitä vaikka illalla, vaikka sä tehnyt taka-akselin. Mut tänään me tehdään vaan yksi reeni. Ja mä otan päiväunet ja nukun tuossa sitten ja koitan palauttaa kroppaa. Joten me joudutaan vaihtaa strategiaa. Viimeksi mä kokeilin kyykätä ja siitä ei oikein tullut mitään, koska se keskivartalo on vaan niin väsynyt. Elikkä raskaat kyykyt on pois pelistä. Okei. Me voidaan kyykkää volyymia kevyemmällä kuormalla. Me voidaan tehdä hakkikyykkyä, me voidaan tehdä jalkaprässiä. Suorialoinvetoa voidaan toki myös tehdä, mutta se rasittaa sitä taka-akseli eli sen verran, että se kannattaa jättää sit viimeiseksi oljen korreksi. Reiden ojennuskoneella saadaan etureisiä väsytettyä toki. Eli strategia pitää muuttaa. Pitää treenaa edelleen kovaa tänään. Niillä vaihtoehdoilla, mitä meillä nyt tässä vähän niin kuin on. Ei salin puolesta, vaan niin kuin kehon puolesta. You know? Ja se, että täällä nyt sataa ja ukkostaa, niin se on hyvä asia, koska täällä on nyt viileä. Eli kun väliin kun on ollut se 37 astetta ja mulla on yksi pieni propellituuletin ja ilmanvaihto aika huono, niin treenaaminen on ollut huomattavasti nihkeämpää. Nyt täällä on jopa semmoinen, että mä joudun laittaa oven kiinni,
No sateen takia, mutta myös koska tuli aika kylmä, tuolla tuli kylmää tuulta. Joten treeniolosuhteet on nyt niin kuin luonnon puolesta. Universumi on tarjonnut meille viileimmän mahdollisuuden. Se antaa, okei, okay, Timo, let's make a deal. You train only once, but you're gonna train hard. Ja sitten me vähän viilennetään tuota ilmastoa laittamaan sadetta. Meillä on selvästi niin kuin kohtalottaren kanssa jonkinnäköinen diili tässä. Mun täytyy nyt treenaa. Mulla ei ole reenikaveria, eli intensiivisyys on pois pelistä. Hyvä vinkki, jos reenat yksin jalkoja, niin mene volyymilla. Teet sit ihan vitun paljon sarjoja ja toistoja. Jos sä reenat kaverin kanssa, mutta intensiivistä, eli tarkoittaa, että sä teet pienemmän määrän sarjoja, teet pakko toistoja vähän isomman kuormalla. Mutta jos sä reenat yksin, aim for the volume, tähtää se volyymiä. Eli mulla on hyvä introjuoma tuolla, missä on hiilari ja elektrolyyttejä. Auttaa mua pitää virran päällä. Mutta mä en yhtään vielä tiedä, mitä me lähdetään tekemään. Ensin sanottuna ei voisi vähempääkään kiinnostaa, mutta näitä päiviä on joskus. Jos sä aina reenaisit silloin, kun sulla tekee mieli, niin no ne tulokset olisi sen mukaiset myös. Aina kun tulee tämmöinen fiilis, että ei kiinnosta, niin mä ajattelen, että mulla ei ole elässäni ollut yhtäkään treeniä, kun mä mietin, että vittu kun mä menin salille. Et kun on ollut semmoinen, mennään niin kuin treenaamaan pakosta, niin kuin kurinalaisuudesta, että okei, nyt ollaan niin kuin kurinalaisia, pystytään suunnitelmassa, vaikka ei kiinnostaisi, mutta sen jälkeen tulee aina kuitenkin mahtava olo, no onneksi meni reenaan, jes, se tuli tehtyä, mä pääsin taas eteenpäin. Niin tämän mä pidän aina mielessä tämmöisinä hetkinä, kun ei oikeasti nappaisi. Mä melkein halusin lähteä kyykkäämään. Voitaisiin mä kyykkää 20 toiston sarjoja, että ne on aika tappavia. 4 sarjaa 20 toistoa. Teet vaikka omalla kehon painolla, niin kun, että jos sä painat 100 kiloa, niin sä laitat tankoon sen 100 kiloa. 4x20, et suorista jalkoja ylhäällä, pidät sen tension koko ajan reisillä vaan. Niin se on jo aika valmis jalkareeni. Mulla on ollut joskus kans semmonen, mä muistan mulla oli, olisiko se ollut viime dietillä tällainen samanlainen tilanne, että ei vaan niinku jaksanut. Mut mun keskivartalo oli hyvässä kunnossa, mut se ei vaan niinku, että oli vaan väsynyt eikä kiinnostanut. Niin mä ajattelin, että okei, mä kyykkään. Ja mä kyykkään niin pitkään kuin mä vaan ikinä pystyn. Mä otan iso introjuomaan, mä menen kyykkäämään. Ja mä tein 10 treenisarjaa kyykkyjä. Ja mä vaihtelin painoa. Täällä mä tein 200 kiloa lyhyen sarjan, siis mä saatoin tiputtaa 160, sitten mä saatoin tiputtaa 120, sitten mä tein 100 ja sitten mä saatoin pitää pidemmän tauon, sitten mä saatoin ottaa taas 150 yhä lyhyemmän sarjan. Et mä vaan kyykkäsin 10 sarjan, se oli niin, niin mahtava strategia, että mä vaan pysyn siinä alttarissa, mä pysyn tässä kyykkyalttarissa ja mä istun tässä sarjavälit ja juon intrajuomaa ja valitsen biisejä puhelimesta, okei, tää on hyvä biisi, let's go, niin sitten taas. Okei, nyt tehtiin raskas. Okei, mä en jaksa tähän noin pitkää sarjaa, alkaa keuhkot piivuttaa. Lisätään kuormaa tähän lyhyempi sarja, keskitytään vaan 15. Okei, toi 15 on jo persestä. Tehän mieluummin kevyempi toistoa. Mä vaan pysyin siinä modessa ja se oli ihan maaginen treeni. Mä muistan sen, varmaan muistan sen lopun ikää, koska se oli vaan semmonen niin kuin haasteiden ylitse. Mä vaan niin kuin kokosin itteni siinä treenissä ja kun se olotila oli siis se ennen treeniä, että mä en jaksa nousta tästä tuolilta ylös. Niin kuin että mä en jaksa mennä reenaan, kun en mä jaksaisi niin kuin nousta tästä penkiltä ylös. Mun pitäisi mennä laittaa niskaan parista kiloa ja mennä alas ylös. Niin kuin en mä jaksaisi nousta tästä penkiltä ylös omaa kehonpainoa. Kun se lähtötilanne oli toi ja mä sit overcome, mä tein 10 sarjaa. Plus yhden lämmittelyn sarjan teet siinä ja se oli vaan niin kuin ikimuistoinen semmoinen, mä voitin itteni ja näin. Dorian Yates sanoi mulle aikoinaan tälleen kanssa, että jos sä vaan kuuntelisit myös kehoa, että aina pitää kuunnella kehoa ja mitä keho pyytää, niin anna sille sitä ei. Dorian sanoi, että jos hän kuuntelisi hänen kehoa, ei hänen keho ikinä käske häntä mennä kyykkäämään 200 kilolla.
kuolemaan asti. Ei, ei hänen keho pyydä sitä. Hänen keho sanoo Dorianille, että mene tuonne kaupungille jahtaa naisia panemaan siittämään. Niin kuin, että sanotaan, että ei hän voi kuunnella omaa kehoaan mitenkään. Niin kuin, että hänen ei kenenkään ihmisen keho pyydä ihmistä menemään tai henkilöä menemään tekemään jotain noin intensiivistä treeniä. Että toki joo, keho voi kuunnella, että hei, oi vitsi, mulla on hauikset vielä tulehtunut mun hauikserinistä. Ehkä mä menen vetämään ristiottel maastavetoa seuraavaksi. No, siinä mielessä joo, toki kannattaa kuunnella kehoa, mutta aamua väsyttää tänään. Okei, älä reenaa. Niin kuin, okei, se joskus voi olla hyvä merkki, että se on väsyttää, että se tarkoittaa, että sä tarvitset lepoa näin, mutta aina ei voi kuunnella sitä kehoa, mitä se pyytää, koska keho on useasti vaan mielihyvää pyytävä asia. Se haluaa olotiloja, se haluaa stimulanteja. Mä saan fiiliksen tuosta ruoasta, mä saan fiiliksen tuosta näin. Niin aina sitä kehoa ei voi kuunnella. Niin kuin tänään mun keho pyytää lepoa, niin mä teen kompromissin. Okei, reenataan vaan kerran. Sitten levätään. Sitten mennään ottaa ne päiväunet. Että ehkä mun keho tarvii sitä päiväuniaikaa. Mutta sitten lähdetään rällästelemään. Alrighty. Toka lämpösarja. Laitoin 100 kiloa tähän. Tunnustellaan vähän, miltä tuntuu. Jopa. Yeah, buddy. Okei. Okay. Haetaanko joku kymppi ehkä? Vitsi, kun on väsynyt keho kyllä. Oho. Come on, ei toi paino mikään. Tyttöjen paino. Mä oon vittu tehnyt 18-vuotiaana saatan tällä painolla kyykkysarjaa. Ei voi nyt aika nössölle. Vaikka vähän väsyttää. Oh. Ai, on kyllä raskaan tuntunut. Toi 140 toimi nyt niin kuin kyykyssä ns. Raskaana. Joka nyt ei hirveän raskas kuorma, mutta lehtisessä se kymppi. Tuntui hyvälle, puristi lihaksia koko ajan, supistuu. Ihan sellaista kunnon bodaamiskyykkäämistä, niin kuin tuntui. Eikä vaan liikutettu kuormaa. Koska se keskushermosto nyt on ylirasittunut. Sen sijaan, että mä olisin noussut 180 kiloon, mä tiputan se takaisin sataseen. Mä puristan edelleen reisillä. Mä otan 20 toistoa tällä. Keskushermosto erastuu niin paljon kevyemmästä kuormasta. Enemmän bodausta, enemmän volyymia. Tää on fiksu päätös tähän väliin. Tämän jälkeen me tehdään reiden ojennusta. Keho pääsee vähän lepäämään, koska reiden ojennus on helppo liike. Pumpataan vaan. Mun reiden ojennus on aika huono, että mä en voi tehdä mitään superraskaita siinä, vaan mä vaan haen verta sille etureidelle, pumppaan sen täyteen. Ja sen jälkeen mä mennään tekemään haakkikyykkyä sitten kapealla etureisille. Sitten on etureidet tehty, pakaro-takareisi lähentää, että on saanut rasituksen tästä vapaa-painokyykystä. Niin tämän jälkeen mennään sitten tekemään pakarapotkut ja reiden koukistukset vielä. Eli
kohdata jaksa tätä, vaikka tämä nyt on kevyt painoin, tämä on silti raskas osuus. Sitten olisi enää toi haakkikyykky, joka olisi vielä kans raskas. Niin kohdataan siinäkin tehdä mieluummin ehkä. No, katsotaan vähän miltä se tuntuu. Mulla on ihan hyvä haakkikyykky täällä, mutta se on tosi raskas se laite. Niin tehdään tämä aika pois alta ja sitten ihmetellään, mitä oikein tulee tapahtuu. Ai vittu! Tää on ihan vittu persestä. Joka kerta yhtä paskaa. Au. Se otti veronsa. Okei. Haakkikyykky. Reiden ojennus. Skip. Mun etureidet oli siis 5 minuuttia ihan niin kirvelevässä pumpissa tuosta kyykkysaarista, että mun ei mitään järkeä tuhlaa energiaa ja väsyttää etureittä tuo reiden onnukseen, koska se ei kuitenkaan sitä lihasmassaa rakenna. Se on esiväsyttävä lämmittävä liikenne, on jo väsytetty. Haakkikyky. Mä oon lämmin. Ei tarvii lämmittelysarjaa. Suoraan vaan raskaan liikkeen pariin. Jalat kapealla, polvi eteen. 60 kiloa tässä. Tää on todella raskasta. Että ekan kerran, kun mä tein tätä hakkia, testasin tätä, niin mulla ei ollut kuormaa tässä. Ja mä mietin vaan itseäkseni, herra jumala, tää pelkkä kelkka painaa niin paljon, että miten ihmeessä joku pienempi kokoinen pystyy tätä laitetta käyttämään. Oi voi voi. Sit lähtee. En össölä. Ei levätä ylhäällä. Pito koko ajan kreisillä. Ei pompauteta, eikä mitään vitun kuminauhoja. Haakkikyykky meni niin hyvin, että saa se intensiteettikin laitettu sekaan, niin se riitti se yksi hyvä sarja. Sitten mä pumppasin reiden ojennuksia ihan kevyellä painolla sellaista 15 toistoa. Ja nyt me lähdetään, kun meidän lihas on pumpissa, kalvot on kireenä, niin me lähdetään taas venyttää samalla tavalla kuin me tehtiin latissimukselle selkävideossa, olisiko se ollut viime jakso, en ihan tarkkaan muistanut, mulla vähän päivät alkaa olla sekaisin, kun touhutaan koko ajan kaiken näköistä. Joka päivä ollaan kuvattu kontsaa. Ei mulla oikein vapaa päiviä. Levätä kerkeä sitten haudessa. Ja tänään treenin jälkeen just puhuin, että tänään mä tarviin lepoa, mä oon niin nössä. Sitten seuraavaksi mä lesoin, joo, lepättä voi haudassa. Päätä jutimo. Mutta mä otan kupit kiinni. Mulla on se mun faskien rauta, mutta sen mä nyt vähän niinku hukkasin. Se on jossain täällä sotkusessa salissa. En tarkalleen tiedä. Enemmän tonne
reiden sivupeitin kalvo, eli TensorFlaskia lataemme laitettiin tänne sivummalle enemmän. Se on se, mikä mulla kirraa, eikä tämä vastusmediaalispuoli niin paljon. Niin avataan enemmän sieltä. Hierotavasara olisi vitun jees. Mutta niin kuin taisin yhdessä jaksossa puhua, niin mun hierotavasaran akku tai se laturi on mennyt rikki. Pitäisi ostaa uusi. Katoinkin tuossa kaupassa hierotavasara, mutta maksoi 300 €. Mä olin, vittu kun, jos mä vaan korjaan sen laturin, niin mä säästän sen 300 €. Jos se laturi maksaisi vaikka niinku se 30, niin ei sillä, ettei kun raha ostaa sitä uutta, mutta ei vaan jotenkin. On vaan niin pihi sitten kai. Haluan laittaa rahaa tärkeämpiin, ettei sitä aina halua tuhlata. Okei. Nyt kun on kupit laitettu, niin se me lähdetään taas venyttää. Ja näitä kuppeja vähän irtoa tässä prosessissa. Ahaha. Ja tämän kuppailun jälkeen mä pumppaan vielä yhden 25 sarjan reiden ojennuksiin. Vielä vien sinne lisää verta. Elikkä sit sen kalvon avauksen jälkeen niin on tää edelleen ihan vittu pinkeänä kyllä. Tarvissaan. No tuollahan se on, mä kipaisen sen hakemassa. Sit laitettu, niin sit avataan täältä vielä. Sit laitetaan venytykseen ilmi. Se on eniten tästä alusta jumissa, ja jos on pahasti jumissa, niin se estää aika paljon pumpin saamista ja voi loukkaantumisriskiä ja liikkuvuutta toki uudesti vähentää. Ekan kerran kun mä tein tän kalvoavauksen mun käsille, mä en sitä suorittanut silloin, mutta 1,5 senttiä kasvoi kädet yhdestä hoitokerrasta, oli pikkusen kädet turvonnut. Ja ihmettelen, kun ei oikein kehitys tänään tullut, niin kävi jo vaikka kalvot, niin se kehitys tuli siinä. Vitsi, kun tän näkis, se huomauksen aukeaa, se oikein pullahtaa esiin. Mä en tiedä, se ei varmaan tartu kameralle samalla tavalla kuin mitä mä näen sen tästä ihan vierestä, mutta no toi helpotti aika paljon. Tästä se pehmeni huomaa heti, että nyt sormi uppoo tonne. Tossa se on kireä vielä, tässä on ihan superkireä. No sit on sitten auki. Sattuu aika paljon. Öljy auttaa, jos laittaisi pienen kookosrasvan tuohon pintaan. Niin ai vittu, tää on perseestä. Okei. Okay. Pehmeä kirra vastaan. Pehmeä kirra vastaan. Eikä se pelkkä kalvoa, vaan se voi olla lihasjumia kanssa, mikä siellä on. Vähän helpotti. Sitten vielä toinen puoli. Mä en jaksa kuvaa ketäänkin, jos sä katsoo tuosta puolta. Toiselle puolelle sama homma. Sitten 25 toreiden ojennuksia. Ja sitten tähän takareisia pakaraan. Yeah. Sitten reiden ojennusta, anteeksi, reiden koukistusta takareisille. Tää on älyttömän raskas tää painopakka. Yleensä mä teen tän ekana liikennys, sen takia mä pystyn tehdä tätä laitetta. Ekaa kertaa mä teen tän vikana liikkeenä. Toivottavasti mä jaksan liikuttaa. Mulla on kaksi painolastia tuossa, kaksi levyä kiinni. Niin sillä pitäisi vielä ehkä pystyä kokeillaan. Eipä tästä tarvitse enää lämmitellä. Kukko on aika väsynyt jo, niin
lähdetään vaan pumppailemaan ja yritetään pitää se takareille. No oikeastaan tässä vaiheessa, kun me halutaan myös pakkaraa, niin se ei oikein haittaa, jos se pakkara vähän nousee. Mutta jos sä haluat tehdä reiden koukistuksen takareidelle, niin pitäkää munat penkissä eikä nostako perästä ylöspäin. Mutta tällä kertaa mä teen poikkeuksia, että liikkuu millä liikkuu. Ja mä tykkään tätä aika hitaasti ja jännittää tuota takareita. Ja silleen mä oon saanut tuota takareita niin itselläni kasvua, että nuo negatiiviset vaiheet tuossa koukistuksessa just aika korostettuna. Jotenkin se takareisi mulla aktivoituu tosi hienosti tässä jarrutusvaiheessa. Ja negatiiviset pakkotoistot on hyviä niin D-hyttinä. Tehdään, että kaveri ottaa ylös ja itse jarruttaa sitten loppuun. Ai vittu. Näitä me hakataan kolme sarjaa. Ja sitten me tehdään loppuun kaksi sarjaa pakarapotkuja. Yksi aika kerralla luonnollisesti. Oh yeah. Okei, okay. Tää seuraava pakaraputkuversio on pöllitty Kai Greeniltä. Päätin kokeilla yksi päivä, toimii ihan uskomattoman hyvin. Vähän pitää asettaa vähän eteenpäin näitä. Noin. Elikkä tästä näin. Yksi. Kaksi. Kolme. Mä en tajua, mutta tää kulma on vaan sellainen tässä, että tää vaan niinku supistuu just samalla tavalla, miten esimerkiksi kehorakennuskisossa takaposeerauksessa mä jätän ton oikean jalan tuonne taakkeen ja jännitän tuota pakaraa. Mä tunnen jokaisen säikeen siellä pakarassa. Eli mä vähän niinku stimuloidaan tällä hetkellä sitä takaposeerausasentoa, mistä me yleensä katsotaan myös kehorakentajilla se kehon kireys. Hän halutaan nähdä persessä ne vitun säikeen, niin vittu, polttaa niin paljon. Tää tekee just sitä, mitä kaikki haluaa nähdä. Säikeistä persettä. Okei. Okay. Yksi. Näitä kaksi sarjaa. Tukko väsynyt. Tästä treenistä ei olisi tullut yhtään mitään, jos olisi ollut kuuma päivä. Viileen päivä varmaan 4-5-6 kuukauteen. Kiitos luontoäiti tästä kevennyksestä. Ja toki kiva plantaa siellä myös, että saavat taas vettä. Banaanipuut kasvaa. Meillähän on täällä banaanipuita, appelsiinipuita, sitruunapuita, limepuita, marjoja, palmuja, plantaaseja, joita mä en edes tiedä, mitä ne on. Jotain hedelmiä ja erilaisia puita. Siis täällä Brasiliassa on niin paljon hedelmiä, että kun me tultiin Rioon aikoinaan, niin ekan kuukauden ajan mä soin sellaisen hedelmän, mitä mä en ollut ikinä elässäni nähnyt. Mä menin vaan torille ja katsoin, mikä vittu toi, ja mä otan tuon, söin sen. Ja joskus ne oli hirveän makkosia ja joskus ne oli hyvän makkosia. Joskus ne näytti sisältä vittu oudolla ja kaikkea, että eksoottista. Tehdään vielä yksi sarja tätä ja sitten treeni oli siinä ja mennään Ossikissan kanssa päiväunille. Meille tuli uusi koiranpentu eilen. Mellu adoptoi kadulta
kadulta koiran. Se oli just hylätty ja se etsi omistajansa. Ja se oli 2 päivää juoksenteli tuolla keskustassa yksinään ja paniikissa. Ja näki mellun pari kertaa juoksimielissä luokkeja. Oli vaan silleen, että auta mua. Se mellu oli otti sen vaan itselleen. Nyt me ollaan pelastettu kissa, koira ja hevonen. Mitähän vielä? Kanat olisi kiva, se Suomi kananmuni. Ne tulee kyllä, siitäkin tulee sitä V-logiaksoa, kun ne kanalat rakennetaan, mutta kaikki aikana. Loppuun tehdään sellainen, että mä lisäsin tuplamäärän painoa tuohon. Eli ei tule varmaan hirveän montaa. Mutta mä haluan vaan testaa, että mitä se, miltä tuntuu, jos mä en puristele, vaan mä joudun oikeasti työntää nyt sitten. Ihan yhtä hyvälle tuntuu, ihan vitusti raskaammalle vaan. No, puolethan mä toistu ihan isältuvi. Tuntui hyvälle kyllä. Yksi raskas ja yksi kevyt. Vähän kaikkea. Okei. Ja eikä se ollut siinä. Ja hyvin tämä meni. Ja hyvinhän tämä meni loppupeleissä. Vähän oksittaa. Jos tekisi yhden liikkeen venelleen tässä laittaa. Tuutte näkee tässä V-logien aikana, kuinka me rakennellaan täällä koko ajan vähän kaikkea pientä lisää. Hauskaa tulee olet seurata varmasti näitä V-logia, kun ja varsinkin tuota Patreon-materiaalia, kun Patreonin me siis julkaistaan niin kuin täysmittaiset jaksot aina. Eli tuonne YouTuben puolelle tulee vähän niin kuin lyhyemmät jaksot, tai niin kuin leikatut jaksot. Patreonin puolelle tulee extended, eli siellä saattaa olla enemmän hölötystä puhetta, mikä ei välttämättä ole niin mielenkiintoista, tai sitten puhetta, joka on sensuroitu YouTubessa, steroidit, päihteet, psykedeelit, ajahuaskat sun muut, niitä ei välttämättä pääse sitten YouTubessa puhumaan ilman, että sieltä tulee varoituksia tai sitä moderisoidaan. Eli enemmän matskuu Patreonin puolelle niille tosi faneille, jotka haluaa nähdä ja tykkää näistä, niin ne voi mennä Patreoniin, supporttaa meikäläisen ja meidän suomalaisten seikkailuja täällä Brasiliassa. Ja nähdä sitten enemmän materiaalia sieltä, eksklusiivista materiaalia, sekä sieltä saa sitten Patreonista treeniohjelmia ja VIP-webinaareja sun muita. Eli ideana se, että Patreoniin liitytään, niin sieltä saa hirveästi sitten rahoillensa vastinnetta niin sanotusti. Eli treeniohjelmia ja lisäravinnealennuksia ja ruokavalioita ja kuureista, steroideista enemmän juttuja, eikä niitäkään niin paljon tuonne YouTuben puolella laita esimerkiksi. Niin tämmöistä. Fiilis on hyvä. Sit syödään. Ja päikkärit. Ja mä luulen, että mä jätän loppupäivän kuvaamiset siitähän, että mä otan niinku vähän kevyemmän päivän. Ja huomenna käydään laittaa sitä kommuuniasuntoa, niin sanotusti ne sanotaan kommuuniasunnoksi, mihin noi suomalaiset sijoitavat, tai ensimmäistä kommuuniasuntoa, meillä on varmaan parikin sellaista tulossa. Ja sitten mä siirryn toimistoon sinne, tietokoneet ja tämmöiset sinne sitten samalla. Ja sitten vielä tähän iltasatu, sitähän te aina odotatte. Tänään on ollut aika pitkä jakso, niin tehdään vähän lyhyempi iltasatu. Olipa kerran lihaksikas fitness-influenssari, joka oli naturaali. Hyvää yötä.